Tässä Haaviston Pekka ja terveisiä täältä eduskunnasta. Suomi vuonna 2050. 25 vuotta tästä hetkestä eteenpäin. Kuka edes osaa sitä kuvitella? Isäni Jouko oli perustamassa Luontoliittoa sotavuonna 1943, ja kun hän kirjoitti tulevaisuudesta, hän näki Luontoliiton pilvenpiirtäjän Helsingin Aleksanterin kadulla ja julkisen liikenteen, jota hoidettiin zeppeliineillä. No, ei se tulevaisuus ihan niin mennyt, mutta sinne päin kuitenkin. Tulevaisuuden kuvat voivat olla utopioita tai dystopioita. Utopia on jonkin aatteen mukainen, toistaiseksi toteutumaton ihanneyhteiskunta. Dystopia puolestaan on epätoivottava yhteiskunta, kauhukuva tulevaisuudesta, pelon utopia. Molempiin suuntiin riittää tämänkin hetken maailmassa kylliksi aineksia. Kuuluisa dystopia on George Orwellin vuonna 1949 julkaisema romaani vuonna 1984. Siinä henkilöpalvonnan kohteena oleva diktaattori isoveli valvoo kansalaisten kaikkia liikkeitä. Päähenkilö työskentelee totuusministeriössä, joka väärentää historiaa vallanpitäjien haluamaksi. Kansalaisten valvonta huipentuu uuskieleen, jota käyttäen on mahdotonta ajatella väärin. Uudesta kielestä puuttuvat puolueille vahingollisten ajatusten ilmaisuun tarvittavat sanat. Valitettavasti Orwellin kirjasta löytyy paljon sellaista, mikä tuntuu juuri nyt tavattoman ajankohtaiselta. Millainen on sitten Suomi 2050? Dystopian ja utopian välillä haluan valita utopian. Tai sellaisen tekemisen, joka rakentaa parempaa maailmaa. Tai kuvataan se vaikka Juice Leskisen laulun sanoilla: kuule, istuta vielä se omenapuu, vaikka tuli jo tukkaasi nuolee, vaikka huomenna saaste jo laskeutuu, vaikka huomenna aurinko kuolee. Vuoden 2050 Suomi on kierrätyksen ja uudelleenkäytön Suomi. Materiaalit on laitettu kiertoon. Itsenäisyyspäivän juhlapukuja arvioidaan sen perusteella, miten paljon kierrätysmateriaalia ne sisältävät. Julkisesta liikenteestä sekä sähkö- ja biokaasuautoista on tullut itsestäänselvyys. Luontoa on ennallistettu, useammat kosket virtaavat vapaina ja kalatkin nousevat taas tutuille kutupaikoilleen. Myös Etelä-Suomen vanhat metsät on viimein suojeltu. TikTok on vanhusten suosima tietokoneohjelma, jolle nuoret naureskelevat. Suomeen on avattu ensimmäinen Facebook-museo, jossa virtuaalisesti voi käydä ihmettelemässä netin alkuaikojen sosiaalisia ilmiöitä. Sosiaalisen median kanssa kilpailemaan on syntynyt kokonaan uusi ilmiö. Henkilökohtaiset tapaamiset ja keskustelut, ne ovat nousseet uudeksi trendaavaksi ilmiöksi. Keskustelutaito on otettu kouluissa uudeksi oppiaineeksi. Koko kansakunta on uuden innovaation, ihmisten välisen elävän keskustelun lumoissa. Ihmiset ovat alkaneet arvostaa myös enemmän luonnon antamia nautintoja. Elämän harmonia on tullut tärkeäksi arvoksi. Asuminenkin on muuttunut entistä luonnonläheisemmäksi ja ekologisemmaksi. Ling Jutangin kirjaa Maallinen onni lainataan nyt kirjastoista enemmän kuin koskaan. Yhdestä sen luvusta on tullut erityisen suosittu. Se kuuluu näin. Portin sisäpuolella alkaa polku ja polun täytyy mutkitella. Polun mutkassa on aitaus ja aitauksen on oltava matala. Aitauksen takana on terassi ja terassin on oltava tasainen. Terassin reunoilla on kukkia ja kukkien on oltava tuoreita. Kukkien takana on seinä ja seinän täytyy olla matala. Seinän vierellä on mänty ja männyn on oltava vanha. Männyn juurella on isoja kiviä ja kivien on oltava muodoltaan epäsäännöllisiä. Kiviraunion yläpuolella on paviljonki ja paviljongin on oltava yksinkertainen. Paviljongin takana on bambuja ja bambujen on oltava kapearunkoisia ja harvaan istutettuja. Bambujen takana on talo ja talon on oltava melkein piilossa. Talon vieressä on tie ja tien täytyy haaraantua. Tien haarassa on silta ja sillan täytyy houkutella kävelemään ylitseen. Sillan toisessa päässä alkaa metsä ja metsän on oltava korkea. Puiden varjossa on ruohikko ja ruohikon on oltava vihreä. Ruohikon reunassa on puro ja puron täytyy olla pieni. Puro alkaa lähteestä ja lähteen täytyy solista. Lähteen yläpuolella on kukkula ja kukkulan täytyy olla jyrkkä. Kukkulan kupeessa on tasanne ja tasanteen on oltava neliskulmainen. Tasanteen kulmauksessa on puutarhamaa ja puutarhamaan on oltava laaja. Puutarhassa on haikara ja haikaran täytyy tanssia. Haikara ilmoittaa vieraan tulevan ja vieras ei ole roskaväkeä.
Kun vieras saapuu, hänelle tarjotaan viiniä, eikä hän saa kieltäytyä. Viiniä nautittaessa humallutaan, ja humalassa oleva vieras ei saa ajatella kotilähtöä. Näin siis Ling Yutang. Tähän voisi vain lisätä, että vuonna 2050 tämän tunnelman voi varmasti saavuttaa jopa ilman viiniä. Mikä sitten on kuvataiteen rooli vuoden 2050 utopiassa? Taiteilija tekee näkymätöntä näkyväksi. Hän loihtii eteemme sellaista, mikä tulee alitajunnastamme ja muistuttaa meitä siitä, mitä vaihtoehtoja meillä on. Taide myös tuo arvoja elämäämme. Vuoden 2050 Suomessa taide elää ja voi hyvin. Kiitos.